Ja sä oot kertonut, että noin 17 vuotta sun elämästä on mennyt siihen alkoholin kanssa painimiseen, niin millaisena muistelet tuota aikaa? Vielä niin kuin, nyt mä oon kaiketikin kohtaa 15 vuotta ollut ilman prenkkua. Ja tää koko ajan se, jos ajateltaisiin sitä muistijanaa, tai semmoista muistiputkea, käytetään nyt se putkisana, kun sopii tuohon dokaamiseen, niin se koko ajan niin kuin laimenee ja laimenee. Että mua ei enää, ne ei tule niin voimakkaina semmoisena puistatuksen aaltoina ja semmoisena häpeän aaltoina, mitä tapahtui niin kuin sen dokaamisen ympärillä. Ja luojan kiitos sitten osa, en muistakaan, mutta mä olen alkanut olla ehkä niin kuin enemmän sinut sen historiani kanssa. Ja alkanut ymmärtää semmoista hienoa. Mä muistan, mä olin aika nuori kundi, kun mä kuulin tällaisen, että jokainen ihminen on oman historiansa summa. Ja siellä on sitten plussa- ja miinusmerkkisiä tapahtumia. Ja olen siis, tätä mä en tietenkään nyt kenellekään niin kuin suosittele, mutta mun täytyy sanoa, että tämä dokaamisvaihe on ollut niin kuin tämän Juhan kehityskertomuksen kannalta. Se oli ihan välttämätön vaihe. Se oli hirveä vaihe, mutta ilman sitä sekoilua, niin mä en osaisi arvostaa sitä, mitä mulla on tällä hetkellä elämässä. Se on jotenkin niin kuin tosi... se, mikä, niin mitä moni sanoisi niin kuin silleen, että Juha, sähän elät tuo tavallista elämää. Mä sanon, bingo, täsmälleen näin, että mulla on käynyt niin käsittämätön tuuri, että mä osaan arvostaa tavallista elämää. Koska mä oon nähnyt lapsuuden kodissa, ei niin tavallista elämää, mä oon itse elänyt vaiheen, joka ei oli kaukana tavallisesta elämästä. Ja nyt kun mulla on se tavallinen elämä, missä syödään illalla kaurapuuroa sen takia, että aamulla tulee kiinteä kakka, niin se on ihanaa.